Se onneksi humaltunut minä ei tunne häpeää. Hymyilette. Tanssitte lisää. Tässä vaiheessa on hyvä muistuttaa itseään, että ei osaa tanssia ollenkaan. Tanssiminen näyttää epilepsiaa kohtaan, kun tanssilattialla. Mutta se ei haittaa ketään. Vahvasti humaltunut. Siinä kuvasi tanssilattialla. Mikään ei voi mennä vikaan tänä iltana, sanotte itsellenne ja kävelette takaisin narikalle ja takaisin tanssilattialle vain saadaksenne tervetulias nainen uudestaan hyppysiin ja juomaan sen ykkösenä suuhun. Te juomatta ollenkaan miltä se maistuu. Kallitahan se maistuu. Kallis firma, kallit juhlat. Päihtymystilanne kasvaa siihen mittakaavaan, että teidän on poistuttava. Kävelette pihalle, oksennatte. Otatte juuri ostetulla kamerakännykällä kuvan oksennuksesta. Lähetätte sen kaverille. Ohessa on teksti Wazelle. Teitä ei hävetä. Häpeäminen on yhtä kaukana teistä kuin katumaasturi. Normaali päivä. Olette oman itsenne herra. Elätte omaa elämäänne. Syötte, juotte, hengitätte, nussitte ja virtaatte verisuonissa sitä elämää, että aina haluat elää. Se elämä, mikä käy hiljaa pienen hetken aikaa, on teidän.